Niin moro vaan kaikille, se on Make täällä ja tällä videolla tehdään pikainen katsaus majaan plus kerron näytän uuden näytön, minkä mä ostin ja näppäimistä. Eli tässä on hylly. Täällä on, no vitsi kun mulla on valoa. Oottakaa mä näin valon. Kännykkä toimii hyvin siinä tarkoituksessa. Täällä mulla on 4 näppäimistä. Tossa on 4 näyttöä ja yksi tietokone. Tuollakin on tietokone. Sitten tässä on tää mun uusi AOC tämmönen kaareva 32 tuumainen 144 Hz Full HD näyttö. Tossa on tuo näppäimistä. Joo. Ihan siisti. Tossa on tuo tietokone. Siellä niinku näette on GTX 960 Intercore i5 2500K. Pelotettu 4,1 GHz. Joo, eiköhän mulla muuta hei. Jättäkää jotain kommenttia. Nähdään seuraavassa videossa, mä haluaisin vaan näyttää nopeana näppäimistä ja näytön. Se on tosiaan Blackstormin 2019 Mac Blue-kytkimillä. Kiitos kun katsoit, nähdään ensi videossa.